Huomenna on Cooper-projektin lopputesti ja kuten näkyy, niin sää ei ole mikään kauhean mainio tänään ja huomiseksi on luvattu 11 astetta lämmintä, se saattaa haitata hieman. Ja viimeiset 2 viikkoa vedetty kevennetyllä treenillä. Mä oon karsinut ruokavaliosta kaikki viimeisetkin paheet pois, kahvin esimerkiksi, ettei nesteet ole liian alhaalla ja tämmösiä. En osaa yhtään sanoa meneekö 3 tonnia. Tietyllä tavalla jopa vähän sen kannalla, että ei välttämättä mene, mikä ei tietenkään tarkoita sitä, ettenkö yrittäisi täysillä. Mutta mä vedin pari viikkoa sitten 2 tonnia, just jaksoin sillä 3 tonnin Cooper-tahdilla. Tänään on perjantai, eli pääpäivä, juoksusuoritus on iltapäivällä. Mä oon nyt tekemässä 2 kilometrin aamulenkkiä. Takana on siis noin 70 juoksutreenikertaa. Ruokavalio on ollut suhteellisen kurinalainen, tai erittäin kurinalainen. Voin kyllä sanoa vetäneen jokaisen treenin niin täysiltä kuin on pystynyt, tehnyt niitä niin paljon kuin on kerennyt. Ruokavaliossa en ole lipsunut pahasti kertaakaan. Lepoa on tullut kuitenkin riittävästi, hyvät yöunet ja näin. Niin vaikka olisi voinut jonkun suklaakakunpalan jättää syömättä tai tehdä aina yhden lenkin enemmän, niin olen kyllä tyytyväinen tähän harjoittelujaksoon. No niin, homman nimi on nyt se, että 7,5 kierrosta pitää juosta, että 3 tonnia tulee täyteen. Se tarkoittaa sitä, että lähtö on tuolta vastakkaiselta puolelta kenttää, jolloin ensimmäinen 200 metriä tulee tähän. Tuossa näkyy ehkä heikosti viiva, mihin juostaan. Ja sitten kun se on ylitetty 8. kerran, niin tulee 3 tonnia täyteen. Minuutti 36 on kierrosaika, mikä pitäisi keskimäärin olla, ja tasaisen vauhtiin tähdätään. Nyt jännittää. Lähdetään koittaa. Tehdään sillä tavalla, että kun olette tuolla valmiina, näytätte mulle käsi ylös. Joo. Ja mä niin kun käytännössä otatte 2 kättä tähän näin, niin kun lasken käden, niin startti oli siinä. -3. Tasaan. Mikko tasan. Mikael +2. Pitää pikkusen kiristää. Onko +2? Kyllä. Pitää kiristää. +5. +8. Jaksaa. Kulkee. Paina Mikael, paina. 10 sekkaa. Mene! Hyvä, sä kirit! Kolmekymmentä sekkaa! Paino! 20 sekkaa! Juokse! 5, 4, 3, 2, 1! Loistavaa!
Otetaanko tuoreet kommentit? Puolessa välissä en uskonut, että menee. En varmaan hengittänyt yhtään viimeiseen 2-3 kierrokseen. Ei ole ikinä tuntunut näin pahalta. Loistavaa.